Tervehdys! Mä oon Sirkku Ingervo, luokanopettaja, erityisopettaja ja opo. Mun elämän tehtävä on lasten ja nuorten syrjäytymisen ehkäisy ja oon ollut 25 vuotta kaupungin valtuustossa. En halua lasten ja nuorten luokkayhteiskuntaa, vaan haluan tulevaisuustakuun kaikille lapsille ja nuorille. Tulevaisuustakuuseen kuuluu ilmastonmuutoksen pysäyttäminen, maapallon säilyttäminen elinkelpoisena. Tulevaisuustakuuseen kuuluu maksuton koulutustakuu varhaiskasvatuksesta korkeakouluihin, maksuton peruskoulu ja toinen aste ilman muuta. Oppimisen tuen uudistus pitää tehdä seuraavalla hallituskaudella ja siihen kuuluu erityisopetuksen mitoitus 100 oppilasta per erityisopettaja pienluokkien lisäksi. Tarvitaan myös pienluokkia ja oikeus oppilaalle päästä pienluokalle, jos sitä opetusta enemmän tarvitsee. Oppimisen tukeen kuuluu myöskin ryhmäkoot 18, alkuopetus 20 perusopetuksessa muuten. On tärkeää, että tulevaisuustakuussa on myös terapiatakuu. Meillä ei varaa päästä yhtään lasta eikä nuorta putoamaan. Ja sen takia me ollaan tosi tyytyväisiä siitä, että terapiatakuu aloitetaan ensin nuorista. Jokaisella poliittisella päätöksellä voidaan lisätä tai vähentää eriarvoistumista. Politiikassa tarvitaan naisen viisautta ja äidin sydäntä.